vittu. Ja vaan sen vittu. Oh my god. Ai tu tänne, tänne. Terve. Terve. Et sä tiedä kuka me on, et sä tiedä. Mä en tiedä, mut mä haluaisin. Musta tuntuu siitä, että mä haluaisin antaa sulle halin, niin. Et sä tiedä kuka me on, niin. MCK me on siellä. MCK. Oh. Ai ja sori, että mä en tiennyt sua. Terve. Terve, mä oon Oiva. Terve Oiva. Hauska tavata. Tossa, mikä päivä se oli? Tuossa kaksi nuorta kiipeäs, kuule, voin kertoa tämän yhden aika ikävä asian nimittäin. Kaksi nuorta oli kiipeämässä ne, ja sitten joudun valitettavasti sanoa, että alas sieltä niin monta kertaa ne ei kuunnellut, ei, ne vaan joo, ei, ja sitten mä joudun sanoa vielä tiukasti, niin sitten ne kuunteli. Sitten heti ymmärsi, nyt alas sieltä. Pelastin. Hyvä aihe. No kyllä mä oon. Ei niin. It's called Bear of Mommy.